Hei ja tervetuloa. Nauti sisällöstä, tilaa kanava ja laita ilmoitukset päälle. Miken lauantai-aamu alkoi kuten mikä tahansa muukin. Hän heräsi hitaasti, keitti kupillisen vahvaa kahvia ja avasi olohuoneen verhot, päästäen auringonvalon sisään. Päivä oli yksi niistä rauhallisista, jolloin ainoa todellinen huolenaihe oli, pysyisikö sohvalla katsomassa televisiota vai lähtisikö kävelylle puistoon. Mikään ei vaikuttanut olevan pielessä. Mikään ei viitannut siihen, että vain muutaman minuutin kuluttua hänen elämänsä kääntyisi ylösalaisin. Hänen puhelimensa värähti pöydällä. Mike vilkaisi näyttöä ja näki Jaken nimen välkkyvän. Hänen paras ystävänsä ei koskaan soittanut turhasta. Jake oli tyyppi, joka lähetti ensin viestin kysyäkseen, sopiiko soittaa. Odottamaton puhelu soitti hiljaista hälytyskelloa Miken mielessä, mutta hän vastasi aavistamatta, millainen vaikutus keskustelulla olisi. Hei, onko jokin hätänä? Toisessa päässä Jaken ääni ei ollut oma itsensä. Siinä oli epäröintiä, jotain, mikä sai Miken suoristamaan selkänsä sohvalla ja keskittymään. Kuule, olen täällä Haulover Beachillä, sillä nudistirannalla, ja vaimosi on täällä myös. Sanat iskivät Mikeen kuin sähköisku, mutta hän ei pystynyt reagoimaan heti. Hänen aivonsa yrittivät käsitellä juuri kuulemaansa. Nudistiranta. Ashley. Siinä ei ollut mitään järkeä. Mitä? Oli kaikki, mitä hän sai sanotuksi. Jake veti syvään henkeä. Hän ei halunnut olla tässä tilanteessa, mutta hänen oli oltava rehellinen. Hän on täällä kahden miehen kanssa. He ottavat aurinkoa, nauravat, juttelevat, aivan kuin kaikki olisi normaalisti. Jokaisen sanan myötä Mike tunsi painon laskeutuvan rintaansa. Ashley oli lähtenyt kotoa aikaisin aamulla. Hän oli suudellut Mikea otsalle ja sanonut viettävänsä päivän ystävänsä uima-altaalla tyttöjen kesken. Mutta nyt tuo kuva oli murenemassa. Tämän täytyy olla virhe. Oletko varma, että se on hän? Miken ääni kuulosti epätoivoiselta, aivan kuin hän yhä yrittäisi löytää porsaan reikää, jonkin virheen, joka selittäisi kaiken. Jake epäröi hetken. Katson häntä juuri nyt, Mike. Se on hän. Seurannut hiljaisuus tuntui painavalta kuin lyijy. Mike tunsi sydämensä hakkaavan niin kovaa, että se tuntui takovan hänen rinnassaan. Hänen kasvonsa kuumenivat ja hänen kätensä puristuivat nyrkkiin ennen kuin hän edes tajusi sitä. Ashley, hänen vaimonsa, nudistirannalla kahden miehen kanssa. Tuntui kuin hänen mielensä hylkisi ajatusta, kuin hän kuulisi jonkun toisen elämästä, ei omastaan. Mutta Jake ei valehtelisi sellaisesta. Mike hyppäsi pystyyn, nappasi auton avaimet ja lähti talosta sanaakaan sanomatta. Tarve nähdä kaikki omin silmin oli kaikkea muuta vahvempi. Auton moottori ärjyi Miken ajaessa, leuka tiukkana, kädet puristaen rattia niin lujasti, että rystyset muuttuivat valkoisiksi. Matka Haulover Beachille ei ollut koskaan tuntunut näin pitkältä. Hänen mielensä pyöri ympyrää etsien jotain loogista selitystä, mutta hän löysi vain sumeita kuvia aamusta, joka oli alkanut niin rauhallisesti, ja räikeästä petoksesta, joka nyt tuntui väistämättömältä. Liikenne tuntui etenevän hidastetusti. Keskipäivän aurinko porotti asfalttiin, ja vaikka ilmastointi oli täysillä, se ei pystynyt viilentämään hänen sisällään kasvavaa vihaa. Jokainen punainen valo oli kidutusta, raivostuttava este hänen ja totuuden välillä. Syvällä sisimmässään hän ehkä vain viivytti väistämätöntä. Heti pysäköityään Mike käveli määrätietoisin askelin. Kuuma hiekka poltti hänen lenkkareidensa läpi, mutta hän ei tuntenut muuta kuin suonissaan virtaavan adrenaliinin. Hänen katseensa oli kiinnittynyt horisonttiin, rannalle levittäytyneisiin vartaloihin
etsien kiihkeästi tuttua hahmoa. Sitten hän näki hänet. Ashley makasi sinisellä pyyhkeellä aurinkolasit päässään, hiukset rennolla nutturalla, aivan kuin hänellä olisi ollut elämänsä rentouttavin päivä. Hänen vieressään 2 miestä nauroi ja jutteli, liikkuen vaivattoman tuttavallisesti. Toinen heistä piti kädessään juomaa. Toinen selasi puhelintaan. Kumpikaan ei näyttänyt vain satunnaiselta tutulta. Aika tuntui hidastuvan. Mike tunsi solmun vatsassaan, pahoinvoinnin aallon nousevan kurkkuunsa. Auringon kuumuus ei ollut mitään verrattuna hänen sisällään nousevaan tuleen. Hän jatkoi kävelyä, jokainen askel upoten pehmeään hiekkaan, tehden lähestymisestä hidasta ja odotuksen painostamaa. Kun hän oli tarpeeksi lähellä, hän pysähtyi ja jäi seisomaan paikalleen odottaen, että nainen huomaisi hänet. Se ei kestänyt kauan. Ashley kääntyi rennosti, ehkä vaistoten hänen läsnäolonsa. Sillä hetkellä, kun hän näki Maikin, hänen kehonsa jännittyi. Aurinkolasit eivät pystyneet piilottamaan hetkellistä paniikkia hänen kasvoillaan, ennen kuin hän yritti koota itsensä. Mike laittoi kätensä puuskaan ja tunsi 2 miehen katseet itsessään. He vilkaisivat toisiaan, vaivautuneina, aivan kuin he jo tietäisivät olevansa keskellä jotain väärää. Kumpikaan heistä ei sanonut mitään. Mitä täällä tapahtuu, Ashley? Hänen äänensä oli vakaa, mutta siinä oli paino, jota oli mahdotonta sivuuttaa. Ashley veti syvään henkeä ennen kuin nousi ylös, nopeasti tarttuen vieressään olevaan huiviin ja kietoen sen vartalonsa ympärille, aivan kuin hän olisi yhtäkkiä tajunnut olevansa alasti. Mike, hän aloitti, mutta epäröi. Heidän välinen hiljaisuus tuntui tukahduttavalta. Ranta heidän ympärillään eli yhä aaltojen kohinasta ja etäisistä keskusteluista, mutta Mikelle oli olemassa vain se hetki, vain se petos. Hän odotti. Hän ei aikonut esittää kysymyksiä tai antaa naiselle mahdollisuutta tyhjiin tekosyihin, ennen kuin tämä yrittäisi selittää itseään. Ashley nuolaisi huuliaan ja laittoi kätensä puuskaan, puolustusasentoon, joka vain pahensi tilannetta. Voin selittää. Mike päästi kuivan naurahduksen. Aina se oli niin. Aina oli selitys, mutta hän halusi nähdä, kuinka pitkälle nainen menisi. Selitä sitten. Hän katsoi ympärilleen kuin etsien pakotietä, mutta sellaista ei ollut. He ovat Espanjan kurssiltani. He kutsuivat minut tänne ja olin utelias, Mike. Halusin vain nähdä, millaista täällä on. 2 miestä pysyivät hiljaa. Kuppia pitelevä mies katsoi poispäin, teeskennellen olevansa kiinnostunut hiekasta. Toinen hieroi niskaansa, selvästi vaivaantuneena. Mike ei irrottanut katsettaan Ashleystä. Olit utelias. Hänen äänensä ei kuulostanut aggressiiviselta. Se kuulosti vain tyhjältä, aivan kuin hän jo tietäisi totuuden. Ashley huomasi sen. Hän yritti astua lähemmäs koskettaakseen Miken kättä, mutta Mike otti askeleen taaksepäin. Et sinä ymmärtäisi. Siksi en kertonut sinulle. Mutta tämä ei ole sitä, mitä luulet, vannon. Mike pudisti päätään, uskomatta kuulemaansa. Ei sitä, mitä hän luuli. Mitä muuta se voisi olla? Nainen oli valehdellut. Hän oli katsonut Mikea silmiin sinä aamuna ja sanonut olevansa jossain muualla eri ihmisten kanssa. Hän katsoi jälleen 2 miestä. He välttelivät hänen katsettaan, kutistuen kuin 2 syyllistä odottaen tuomion ohimenoa. Ashley aisti hänen hiljaisuutensa ja yritti vielä kerran. Mike, sinä ylireagoit. Lopulta Mike päästi ulos henkäyksen, jota ei ollut tajunnut pidättävänsä, mutta ei vastannut. Hän vain kääntyi ja alkoi kävellä pois, jättäen taakseen kuumuuden, petoksen ja tekosyyt, jotka eivät koskaan riittäisi. Mike käveli hiekan poikki, jokainen askel raskaampi kuin edellinen. Aaltojen ääni ja muiden ihmisten etäinen nauru rannalla tuntuivat vaimennetuilta,
kuin hän olisi veden alla toisessa maailmassa, jossa kaikki pyöri sen hiljaisen petoksen ympärillä, jonka hän oli juuri todistanut. Hän halusi lähteä, kadota, mutta kiireisten askelten ääni hänen takanaan sai hänen kehonsa jännittymään. Mike, odota! Ashleyn ääni leikkasi ilman halki. Hän pysähtyi, mutta ei kääntynyt heti. Hän sulki silmänsä hetkeksi yrittäen pidätellä sisällään myrskyä. Kun hän lopulta katsoi taakseen, hän näki vaimonsa juoksevan häntä kohti, yhä kiedottuna huiviin, aurinkolasit jääneenä hiekkaan. Hänen kasvonsa olivat jännittyneet, hengityksensä nopea. Sinun täytyy kuunnella minua, hän sanoi hengästyneenä. Mike piti katseensa hänessä, mutta ei puhunut. Halusiko hän edes kuulla? Tarvitsiko hänen? Mitä nainen voisi sanoa muuttaakseen sen, mitä hän jo tiesi? Ashley otti toisen askeleen lähemmäs. Tämä ei ole sitä, miltä näyttää. Mike päästi lyhyen, kuivan naurahduksen. Eihän se koskaan ole, eikö niin? Ashley puristi huulensa yhteen ja pudisti päätään. Halusin vain kokeilla jotain erilaista. Kurssikaverini kutsuivat minut ja minusta tuli utelias. Se ei tarkoita mitään. Mike kohotti kulmiaan. Ja sinun mielestäsi sen salaaminen minulta oli hyvä idea. Tiesin, että reagoisit näin. Nainen sivalsi nopeasti, kuin hänellä olisi ollut vastaus valmiina. Mike veti syvään henkeä yrittäen säilyttää rauhallisuutensa, joka oli jo lipumassa pois. Ashley, sinä lähdit kotoa tänä aamuna. Katsoit minua silmiin ja valehtelit. Sanoit meneväsi ystäväsi luo. Miten odotit minun reagoivan? Hän katsoi hetken pois, kuin etsien sanoja, jotka saisivat kaiken näyttämään vähemmän vakavalta. En halunnut valehdella, mutta jos olisin kertonut, et olisi koskaan suostunut, ja halusin vain nähdä, millaista se oli. En tehnyt mitään väärää. Mike hieroi kasvojaan, uupuneena. Etkö sinä tajua? Kyse ei ole rannalla olemisesta, Ashley. Kyse on valehtelemisesta, salailusta. Jos valehtelet tästä, mistä muusta pystyt valehtelemaan? Nainen avasi suunsa vastatakseen, mutta sulki sen uudelleen. Ensimmäistä kertaa hän näytti olevan sanaton. Se ei tarkoita, että tein jotain väärää. Hän mutisi, vähemmän vakuuttuneena. Mike nauroi taas, mutta nyt siinä oli katkeruutta. Uskotko todella, että se on uskottavaa? Että uteliaisuus oikeuttaa valehtelun aviomiehelle? Ashley huokaisi turhautuneena. Mike, ole kiltti. Käyttäydyt kuin olisin pettänyt sinua. Mies laittoi kätensä puuskaan. Etkö sinä tehnytkin niin? Naisen silmät laajenivat yllätyksestä suoran kysymyksen edessä. En tietenkään. Olin vain siellä, juttelin, otin aurinkoa. Kahden miehen kanssa, joita en ole koskaan nähnyt, nudisti rannalla. Hän puuskahti, ajaen kätensä hiustensa läpi, ärtyneenä. Se oli vain erilainen ympäristö. Sinä liioittelet tätä aivan suhteettomasti. Mike oli hiljaa hetken, vain katsellen. Jokainen sana hänen suustaan tuntui kuin totuuden hitaalta hukkumiselta. Hän tajusi sillä hetkellä, että tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun nainen salasi häneltä jotain. Ehkä se oli ensimmäinen kerta, kun hän sai sen selville, mutta se ei todellakaan ollut ensimmäinen valhe. Lopulta hän astui taaksepäin, luoden etäisyyttä heidän välilleen. Jos minä olisin tehnyt tämän, hyväksyisitkö sen? Hän kysyi katsoen suoraan naiseen. Nainen epäröi, ja siinä lyhyessä epäröinnin hetkessä Mikella oli vastauksensa. Heidän välinen hiljaisuus tuntui painavan tonnin. Mike seisoi siinä katsellen Ashleytä, joka katsoi poispäin, kykenemättömänä vastaamaan yksinkertaisimpaan, ilmiselvimpään kysymykseen. Jos roolit olisivat olleet toisinpäin, jos hän olisi ollut sillä rannalla kahden vieraan ympäröimänä, olisiko nainen hyväksynyt sen? Antanut anteeksi, sivuuttanut valheen.
Naisen epäröinti kertoi kaiken. Mike hengitti hitaasti ulos, tuntien sekoituksen helpotusta ja musertavaa surua. Hän oli tiennyt vastauksen, mutta nähdessään naisen sanattomana se vain vahvisti sen, mitä hänen sydämensä ei vieläkään halunnut hyväksyä. Vuosien ajan hän oli rakentanut suhdetta luottamukselle, uskoen heidän rakkautensa olevan vankka, ettei hänen vaimonsa koskaan salaisi mitään tällaista. Mutta siinä, aivan hänen edessään, oli todiste siitä, että luottamus voidaan rikkoa ilman suudelmaa, ilman kosketusta, ilman fyysistä uskottomuutta. Yksi ainoa valhe riitti. Hänen ei tarvinnut kuulla enempää. Sanomatta sanaakaan Mike kääntyi ja käveli kohti parkkipaikkaa. Ashley juoksi hänen peräänsä. Mike, Mike, odota! Hän tarttui Mikein käsivarteen yrittäen saada hänet katsomaan uudelleen. Mies pysähtyi, mutta ei kääntynyt heti. Oletko todella jättämässä minut tänne? Kaiken tämän jälkeen. Naisen närkästys sai jotain napsahtamaan Mikein sisällä. Jotenkin nainen käyttäytyi kuin olisi uhri. Etkö sinä todellakaan tajua? Hän kääntyi hitaasti. Hänen ilmeessään oli nyt jotain uutta. Se ei ollut vihaa. Se ei ollut tuskaa. Se oli päättäväisyyttä. Ashley pudisti päätään turhautuneena. Ei ole mitään väärää siinä, että menee sille rannalle. Ei mitään väärää siinä, että puhuu muille ihmisille. Sinä teet tästä paljon suuremman asian kuin se todellisuudessa on. Mike laittoi kätensä puuskaan, tuijottaen naista pitkän hetken. Ei, Ashley. Kyse ei ole rannasta. Kyse ei ole noista miehistä. Kyse on siitä, että päätit, ettei minun tarvitse tietää. Nainen avasi suunsa väitelläkseen, mutta Mike nosti kätensä pysäyttääkseen hänet. Päätit salata tämän minulta, koska tiesit, etten pitäisi siitä, ja jos tiedät jonkin satuttavan ihmistä, jonka kanssa olet, mutta teet sen silti, se kertoo kaiken. Ashley ajoi kätensä hiustensa läpi. Hänen silmänsä alkoivat täyttyä turhautumisesta ja epätoivosta. Mike, minä rakastan sinua. En halunnut satuttaa sinua. Mutta satutit. Hän vastasi välittömästi, epäröimättä. Nainen nielaisi vaikeasti, aivan kuin hän olisi alkanut tajuta, etteivät sanat pelastaisi häntä tällä kertaa. Mike huokaisi, katsoen maahan hetken ennen kuin nosti katseensa uudelleen. Luotin sinuun aina, tiedätkö? Ajattelin aina, että me olemme erilaisia, mutta nyt näen, että olin väärässä. Aiotko todella heittää kaiken menemään väärinkäsityksen takia? Nainen kysyi, hänen äänensä vapiseva, lähes epätoivoinen. Mike päästi lyhyen, huumorittoman naurahduksen. Tämä ei ole väärinkäsitys, Ashley. Sinä teit valinnan. Nyt minä teen omani. Hän otti toisen askeleen taaksepäin, pois naisesta. Tämä on minun osaltani ohi. Naisen kasvot muuttuivat järkyttyneiksi. Mitä? Mike, lopeta, me voimme. Ei, hän keskeytti, hänen äänensä luja ja horjumaton. Emme voi. Hän kääntyi ja käveli pois, jättäen Ashleyn taakseen hiekalle, tuulen heiluttaessa hänen hiuksiaan totuuden vihdoin saavuttaessa hänet. Paluuta ei ollut. Kuuma tuuli puhalsi Maikin kasvoille hänen kävellessään pois, hänen jalkansa upoten hiekkaan painolla, joka tuntui raskaammalta kuin hän pystyi kantamaan. Hän ei katsonut taakseen. Hänen ei tarvinnut. Hän tiesi Ashleyn olevan yhä siellä, luultavasti seisten paikallaan, yrittäen ymmärtää, etteivät hänen sanansa tällä kertaa korjaisi vahinkoa. Kävelymatka takaisin autolle tuntui pitkältä, ei fyysisesti, vaan henkisesti. Jokainen askel toi mukanaan tunneryöpyn, jota hän taisteli pitääkseen hallinnassa. Vihaa, turhautumista, surua,
mutta ennen kaikkea tuskaa tajutessaan, että henkilö, jonka kanssa hän oli jakanut niin monta vuotta, oli tehnyt valinnan, joka paljasti tarkalleen, missä hänen prioriteettinsa olivat, eikä se ollut hänen kanssaan. Kun hän nousi autoon ja sulki oven, hiljaisuus oli korvia huumaava. Hän nojasi otsansa rattiin, hengittäen syvään, yrittäen järjestää ajatuksiaan, mutta totuus oli, ettei ollut enää mitään selvitettävää. Kaikki oli nyt selvää. Kotimatka oli sumea. Liikenne, punaiset valot, ikkunan ohi vilisevät rakennukset. Mikään siitä ei tuntunut todelliselta. Hän ajoi, mutta hänen mielensä oli muualla, toistaen hetkiä, etsien merkkejä, jotka hän oli saattanut jättää huomiotta. Oliko Ashley valehdellut aiemmin hänen huomaamattaan? Oliko ollut muita pieniä petoksia, jotka hän oli sivuuttanut? Kun hän pysäköi autotalliin, hän tunsi erilaista uupumusta, ei vain fyysistä, vaan jotain syvempää, jotain, joka kumpusi sydämestä. Hän meni sisään ja katsoi ympärilleen. Kaikki näytti samalta. Sohva oli tavallisella paikallaan, pöytä 2 tuolilla, hylly kirjoilla, jotka he olivat valinneet yhdessä, mutta jotenkin kaikki tuntui erilaiselta, kuin tila ei enää kuuluisi hänelle, kuin elämä, jonka hän luuli omistavansa, oli vain illuusio, joka oli nyt haihtunut hänen silmiensä edestä. Ashley saapui jonkin aikaa myöhemmin. Hän kuuli avaimen kääntyvän lukossa, ja ennen kuin nainen ehti puhua, hän tiesi jo, mitä tämä sanoisi. Mike, voimmeko puhua? Naisen ääni oli matalampi, melkein varovainen. Hän katsoi naista, tutkien tämän kasvojen jokaista yksityiskohtaa. Vuosien ajan se oli ollut ensimmäinen kasvo, jonka hän näki aamulla, ja viimeinen ennen nukkumaan menoa. Nyt se oli vain jonkun, jota hän ei enää tunnistanut. Ei ole enää mitään puhuttavaa, Ashley. Hänen äänensä oli luja, ilman epäröintiä. Nainen puri huultaan, levottomana. Tein virheen, mutta se ei ollut pettämistä, Mike. En koskaan tekisi sinulle niin. Mies päästi lyhyen, huumorittoman naurahduksen. Et vieläkään ymmärrä. Kyse ei ole noiden miesten kanssa olemisesta. Kyse on siitä, mitä se tarkoittaa. Nainen rypisti otsaansa hämmentyneenä. Mitä se tarkoittaa? Mike veti syvään henkeä ennen kuin vastasi. Se tarkoittaa, ettet kunnioittanut minua tarpeeksi ollaksesi rehellinen. Se tarkoittaa, että päätit uteliaisuutesi olevan tärkeämpää kuin luottamukseni. Ja ennen kaikkea se tarkoittaa, etten voi olla jonkun kanssa, joka tekee sellaisen päätöksen. Ashley räpäytti silmiään muutaman kerran, aivan kuin hän olisi omaksunut nuo sanat ensimmäistä kertaa. Aiotko todella heittää kaiken pois? Hänen äänensä kuulosti melkein epäuskoiselta. Mies piti katseensa hänessä hetken ennen kuin pudisti päätään. En minä heitä mitään pois. Sinä teit sen. Nainen avasi suunsa, mutta sanoja ei tullut. Seuraavina päivinä kaikki tapahtui nopeasti. Avioeropaperit valmisteltiin ja allekirjoitettiin ilman pitkittyneitä riitoja tai epätoivoisia sovitteluyrityksiä. Ashley yritti muutaman kerran väittää vastaan, yrittää perustella tekoaan, mutta Mike ei ollut enää henkisesti läsnä. Hän oli lähtenyt sillä hetkellä, kun hän oli kävellyt pois siltä rannalta. Hiljaisuus kotona muuttui oudoksi kumppaniksi. Ensimmäisinä päivinä se tuntui raskaalta, tukahduttavalta, mutta ajan myötä hän tajusi, että hiljaisuus oli itse asiassa vapautta. Hänen ei enää tarvinnut miettiä, mitä häneltä salattiin. Hänen ei enää tarvinnut epäillä vieressään olevaa ihmistä. Ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan hän tunsi olonsa kevyeksi. Pettymyksen tuska oli yhä olemassa, mutta jokin hänen sisällään sanoi, että tämä oli vasta uuden alku, erilainen luku, jossa hänen ei tarvitsisi koko ajan kyseenalaistaa, petettiinkö häntä. Mike poistui talosta sinä aamuna ja tunsi auringon kasvoillaan, saman auringon, joka oli paistanut rannalla sinä päivänä,
mutta nyt se tuntui erilaiselta. Se tuntui kuin paistavan vain häntä varten. Hän hymyili, koska syvällä sisimmässään hän tiesi tehneensä oikean päätöksen. Kiitos kun katsoit videon. Jos pidit siitä, muista tilata kanava ja laittaa ilmoitukset päälle, jotta et jää paitsi tulevista päivityksistä. Nähdään ensi kerralla.